Nopeammin, värikkäät shotit. On hiljaa Naama kiinni. Ei, se ei mennä noin. Me ottiin semmosia sateenkaaren värisiä shotteja. Ei kun niitä ei ole nyt hiljaa. Hei, tää on nyt niin mitä te saatte. Ei oo muuta. Ottakaa nyt ymmärtää. Mikä vaan tää on. Ei saada. Taas täytyy siivota ja... Sori. Otetaan niin nopeasti ne toiset sotit. On se naama kiinni. Ensi viikolla olisi noin jätti afterski-bileet taas. Päästä kunnon reimaan. Yes, kiitos. Korjasta. Opiskelijasomassa. Vau, te ootte sankis. Millä puolella te opiskelette? Kansainvälistä kauppaa. Loistavaa. Kanalikampus rulettaa. Yes. Ei noita haalareita siinä. Itse asiassa on muuten tossa noin. Tossa oli pyydetty ja aika täydellisen näköinen. Katsokaa siitä. Nämähän on just hyvä. Se on ihan sopivan koko. On. Kiitos. Marko! Sun pitäis tehdä näitä hakufunktio tehtäviä. Joo.